Historiaa henkivä Kangasalan lepokoti sijaitsee järvenrantamaisemissa alle 20 kilometrin päässä Tampereelta. Talolla on harvinaisen monipuolinen ja komea historia. Lepokodissa on harrastettu kulttuuria jo 100 vuoden ajan, ja paikalla ovat vierailleet monet suomalaiset merkkihenkilöt Mannerheimista Tauno Paloon ja Paavo Haavikkoon. Löytyypä vieraskirjasta Sipeliuksenkin nimikirjoitus. Nykypäivänä lepokodin tiloja voi vuokrata erilaisten tilaisuuksien, kuten syntymäpäivien, ristiäisten, häiden, koulutustilaisuuksien ja kokousten juhlavaksi pitopaikaksi. Pitopalvelu järjestyy tuttujen ja turvallisten yhteistyökumppaniemme kautta. Vuokraamme myös työtiloja. Kesäisin talossa toimii kangasalalaisten taiteilijoiden omaperäisiä käsitöitä myyvä puoti. Kangasalan lepokoti, elämän kulttuurin talo.